Terve ja tervetuloa seuraamaan toista SM-sprinttitreeniä. Todellisuudessa tein tämän treeni ensin ja se aikaisemmin julkaistu myöhemmin. Se myöhemmin tehty treeni oli vaan sen verran parempaa tekemistä, että halusin sen julkaista ekana ja tämä enemmän pummimatskua sisältävä tulee sitten vähän myöhemmin. Ensin jäsenille ja sitten myöhemmin myös muille. Ykkösväli oli tollanen sopiva radan-aloitusväli, 2 selkeitä reitin valintaa ja ihan hyviä aikaa tuolla sillalla miettiä omaa valintaa, mutta silti mä jotenkin alkuun katsoin, että olisiko tuosta päässyt oikaisemaan oikeanpuolimmaisen parkkialueen läpi, mutta siinä johtikin toi yksi kuja tuohon aitaan, niin sitten kun sen huomasin, niin ajattelin, että kai se on vasemmalta sitten mentävä. Itse asiassa myöhemmin radalla mietin tätä samaa kohtaa, kun tullaan vähän toiseen suuntaan. Ja joo, se oli jotenkin itselle vaikea sitten vissiin hahmottaa, että se aita tosiaan menee siinä sillä lailla, että siitä ei pääse. Ykkösen rasti näkyy, tai ei rastia, mutta rastipiste näkyykin siinä eessä. Ja kakkoselle on helppo ratkaisu jatkaa tästä vaan suoraan. Varmaan lyhyempikin vaihtoehto tai aika varmastikin. Ja sitten vielä tonne kolmosellekin pystyy jatkaa tästä. Kolmoselle nyt oli 2 vaihtoehtoa. Olisi voinut lähteä tonne oikealle tuolta suojatien yli. Ja sitten tosi suoraviivainen toi rastivälin loppu, mutta mä arvelin, että tämä vasemman puolen valinta olisi kuitenkin sen verran lyhyempi, että kannattaisi ottaa nämä pari ylimääräistä mutkaa tähän. En ole tosiaan varma, että oliko näin, mutta ei tällä varmaan ainakaan paljon hävinnyt. Nelosväli oli helppo tässä suunnitella valmiiksi, kun tuossa on tommonen työmaa. Aiemmista työmaata ei vissiin ollut, mutta tähän treeniin oli just päivitetty tämä kartta ennen kuin mä menin tonne ja työmaa oli saatu kartalle, niin nyt tässä on vaan oikeastaan yksi vaihtoehto tonne 4. Tässä olikin sitten hyvä aikaa miettiä vähän 5. reitin valintaa. Sitten vaan tarkkana, että kääntyy tästä oikeaan suuntaan. Ja 5. reitin valinta oli oikeastaan jo selvä tässä kohtaa, että lähden kääntymään tänne takaisinpäin. Mä en ole tästä treenistä mittaillut noita reitinvalintoja, että nyt mennään ihan fiiliksellä tässä analyysissä. Koska ei se reitinvalintojen mittaaminen kuitenkaan sit lopulta välttämättä kerro, että mikä niihin valintoihin on johtanut, ja se sitten on kuitenkin oleellisempaa loppupeleissä. No 6. tää rasti tuli ihan syliin, että mulla ei ollut niinku yhtään valmiina tää valinta. Sitten mä vaan tuossa hidastelin ennen rastia aika paljon ja katsoin vaan äkkiä jonkun valinnan, joka osuu silmään, että tuoltahan olisi voinut mennä myös oikealta tuolta ihan karttapalan reunasta ton kielletyn pihapiirin ympäri. Ja se voisi olla yksi ihan vaihtoehto. Mutta tänne lähtö oli myös ihan hyvä ratkaisu. Ainut vaan, että rastivälin loppua mä en ihan hahmottanut kunnolla. Mä en tiedä mikä mulla oli tässä reenissä, että koko ajan oli sellaista, että ei niinku huomannut jotain ihan itsestään selvää. Esim. Nyt mä en huomannut, että tuolta olisi rastiympyrä kohdalta päässyt tonne. Tai tuosta, jos se olisi kääntynyt oikealle, niin sieltä olisi päässyt rastille lyhyempää reittiä. Mä jotenkin ajattelin, että toi aita menisi tuohon taloon asti ja kiersin sitten täältä vähän ylimääräistä. Ei se mitään. En mä sitä vielä tuossa vaiheessa tiennyt, että mä olin tehnyt virheen siinä. Sitten kohti 7. Se oli lyhyt väli. Eipä oikeastaan mitään reitinvalintaa, mutta tässä kun ei ollut noita rastilippuja, niin oli vähän jotenkin vaikea sanoa, kävinkö mä oikeasti rastilla vai olisiko se pitänyt käydä tuolla tuossa seuraava mökin takana. Varmaan olisi pitänyt, mutta nyt mentiin näin. 8:llekin oikea vasen valinta.
ainakin jos olisit oikeasti käynyt tuolla rastilla asti seiskalla, niin olisi voinut olla ihan hyvä mennä tuolta vasemmaltakin, kun olisi päässyt oikoon tuota parkkialuetta, mutta tässä ei varmaan isoja eroja ollut reitin valinnoilla, kunhan vaan meni sujuvasti. Ysille aika helppo väli, että melkein joka välistä pääsee. Jos olisi halunnut ihan optimoida, niin olisi kannattanut mennä ennen tuota taloa vasemmalle ja sitten olisi päässyt oikoa tuolta tuo asfalttikentä, mikä on tuossa nyt vasemmalla. Tähän mä sitä hoksannut. Ei tullut mieleenkään suunnistaessa. No sitten tässä oli aika tiukat paikat, kun katsoin, että 2 tällaista puistoväliä, ei olisi lippuja, niin ei oikein pysty ottaa niin sujuvasti näitä, kun ei voi vaan katsoa lippuja kaukaa. Ja oli tiedossa, että 11 lähtee tosi pitkä väli. Niin tämä oli kyllä reeni haastavin pätkä, että piti koittaa löytää suunnilleen oikealle puulle. Ja samalla miettiä tuota pitkää reitinvalintaväliä. Että en ole varma, että kävinkö edes oikealla puulla. Näköjään kävin. Niin kuin varmaan näkyy, niin ei ollut vauhtia tuossa 10 ja 11 ihan hirveästi. Kuitenkin sitten aika äkkiä päätin, että pakko se on lähteä tähän suuntaan rastilta. Tuonne vasemmalle taakse ei kannata lähteä. Sitten tässä mä mietin vielä, että lähdenkö tuosta kohta vasemmalle vai kierränkö tuolta oikein kautta. Ja niin kuin jo sanoin siellä ykköselle mennessä, että mä taas luulin, että tuolta ton parkkialueen, tuolta ton pitkän talon jälkeen pääsis menemään ja olisi voinut oikouttaa parkkialuetta, mutta onneksi mä nyt taas tajusin tässä hyvissä, että eihän sieltä edelleenkään pääse, että se on toi sama paikka, mikä oli ykköselle mennessä. Jos sen olisi tajunnut etukäteen, niin olisi varmaan ehkä jopa lähtenyt tuolta vasemman kautta tämän lopun. Mutta en tiedä. Eihän siinä olisi välttämättä mitään järkeä ollut. Mä luulen, että oli ihan hyvä valinta kuitenkin. No en tiedä. Tän olisi voinut melkein kyllä mitatakin. Ehkä mittaan tämän videon teon jälkeen ja joko laitan videon kuvaukseen ratkaisun tai sitten, jos unohdan, niin pian omana tietona. Niin tässä tuli tämmönen aika tiukka mutka kohta, siinä vähän vauhti hidastui, mutta muutenhan täältä oli aika sujuva rastille tulo. Pääsi oikoon näitä parkkiksia ja tienmutkia aika kivasti. Eiköhän toi ollut loppupeleissä ihan hyvä valinta. No sitten 13 tässä kohtaa päätin, että vasemmalta on lyhyempi. En tiedä onko, mutta niin mä päätin. Sitten kuitenkaan tätäkään väliä jaksanut tarpeeksi huolella lukea, niin en lähtenyt tuosta katouksen poikki, vaan kiersin katouksen kokonaan. Ja tossa just vilkasin, että ai niin, että tonnehan mun olisi pitänyt mennä. Ei ole toistaiseksi kovin montaa rastiväliä vielä ollut, missä olisi ollut oikeasti koko ajan homma ihan hallinnassa. Jos et ole edellistä videoa kattonut, niin tiedoksi, että kävin tosiaan nämä 2, Tammela Pohjoinen ja Tammela Etelä, samalla päiväreissulla ja molemmat yritin juosta sellaista SM-sprintin karsintavauhtia, eli kovaa, mutta ei ihan täysiä kuitenkaan. No tossa vähän huijasin ja saatoin mennä punaisia päin ja en ehkä ihan tosta ylityskohdasta, mutta ei voi mitään. Se oli vahinko. Tälle välille mulla oli koko ajan tiedossa, että mä haluan kiertää tuolta jyrkänteen takaa oikealta, mutta sitten jotenkin mä olin ihan pihalla tässäkin ja meinasin jo lähteä tosta portaista. Ei ollut niinku minkäänlaista kontaktia karttaa ja maastoa siinä kohtaa. Ihan käsittämätöntä.
Tää oli mielenkiintoista pusikkoa, että en edes halunnut alkaa miettimään, että missä se rastipiste olisi oikeasti ollut, että menin vaan tosta jostain läpi ja olisi ehkä pitänyt vaan nousta tonne ylös tai laskea kokonaan alas. No niin, no nousta ylös olisi kannattanut ja olisi voinut tuolla juosta vaan selkeätä tietä pitkin melkein rastille asti, kun nyt tää oli vähän tämmöistä, että koko ajan piti vähän etsiä juoksureittiä ja ei oikein ollut aikaa suunnitella seuraavaa rastiväliäkään sillai niin huolella kuin olisi ehkä pitänyt. Piti vielä rastimääritettäkin vähän tarkistaa tossa, että kyllä toi nyt ympyrästä sinänsä oli aika selkeä, että sä oot tuolla sisällä, mutta tarkistin sen kuitenkin. No ei ollut seuraavalle välille oikein hirveä tarkkaa suunnitelmaa vielä tiedossa, että jonkinlainen kokonaiskuva siitä välistä oli ja tiesi, että tästä pitää nyt tonne alas laskea kuitenkin alkuun. Sitten mä niin kuin aluksi kokonaiskuvasta olin saanut sellaisen kuvan, että tuolta vasemmalta pitäisi mennä. Sitten mä jotenkin katsoin tuossa alhaalla, että tuoltahan voisi mennä oikealta tuon aidan ja talon välistä. Sitten kun tuossa oli toi portti kiinni, sitten mä vielä tarkistin karttaa ja huomasin, että eihän sieltä rastiympyrän reunalta pääsekään. Ja sitten mä lähdin kiertää täältä ympäri. Eli siis sekaava selitys, mutta tiivistettynä. Ei ollut suunnitelmaa tolle välille ja sitten siitä tuli tollanen. No 17 ei sitten ollutkaan oikeastaan mitään muuta vaihtoehtoa kuin kiertää tuolta vasemmalta. Sitäkin piti vähän kyllä hidastella ja katsella, että voiko olla tosiaan näin, että on tämmönen väli tehty. Mutta sitten kun kävin kattoo liveloksista, niin ennenhän tuolla oli ollut vaihtoehtona mennä tuosta rastiympyrän reunalta oikealle. Mutta tässä uudessa karttapäivityksessä oli se laitettu kiinni. Ja se selittää tämän välin vision aika hyvin. 18 katsoin, että olisi lyhyempi lähteä takaisin tänne, mistä tuliinkin. Kuitenkin joutui tuolla rastilla käymään tuolla vähän nurkan takana. Sitten 19 oli selkeä homma, että vasemmalta on selvästi lyhyempi. Sitten vaan talon nurkasta leima ja kohti 19. Ihan tämmönen simppeli väli. Ei pitäisi olla mitään ongelmaa. 20 oli jo tässä, tai varmaan tässä kohti katsoin, että siitä mistä sinne pitää mennä. Ja sitten kun luin sitä karttaa, niin käännyin jostain syystä tänne. Katsoin, että tämä talo ei näytä siltä, miltä pitäisi. Ja oho, onkin yhtä väliä aikaisemmin kääntynyt. Joo, en tiedä mikä tässä reenissä oli, että se oli jotenkin koko ajan tollaista tosi sekaavaa. Se toinen reeni meni sitten paljon paremmin ja siitä onkin video jo YouTubessa ollut jo jonkin aikaa. Mutta joo, tää väli oli tosiaan tossa jo ennen 19 selvillä. Että tuolta vaan katokseen läpi ja näin. Tietty, jos tässäkin olisi aivoja käyttänyt, niin olisi ehkä jopa noussut noin portaat ja oikaissut nurmiko, en tiedä. Itse asiassa ei varmaan nyt, kun katsoi, että oli tommonen pusikkokin, niin ehkä tää oli ihan hyvä näin. En tiedä mikä oli rastipiste, mutta kävin tuolta suunnilleen rastin kautta koukkaamassa ja sit vaan viimeiselle ja maaliin. Ja vielä tähän semmonen korjaus, että selitin sillä ekalla videolla, että Elias Kuukka olisi SM Sprintin ratamestari, mutta ei se kyllä ole, että se on Lauri Kahila. Ja jos nyt meni taas väärin, niin pahoittelen. Mutta kiitos, katsoitte tämän videon, nähdään seuraavassa. Moro!